oppilaat. Tänään on se maskipäivä, niin onhan kaikilla maskit. Nyt. Niin, muistettiin ranskaksi opettaja. Tänään on maskipäivä. No niin, alappa opettelemaan. Nyt. No minäpä sitten ala opettamaan. Elikkä, naiset on puheena aina. He ovat erittäin kauniita. Te hommatkin vielä sinulle sen. Hirveä jana. Mutta mä kävin 5 minuuttia sitten vessassa. Mä en nyt enää voi alkaa käymään siellä. Sitä hopea muuten antaa mulle karttakin pistää pöydälle. Pist, kaveri. Haluatko sä vähän pist, kaveri. Haluatko sä vähän primea? Ollaan. Ota mä annan. Ice pop. Ota mä otan hyrppää. Nyt. No niin. Tässä. Ole hyvä. Kiitos. Olepa tiedä. Tulee nyt. No niin. Kirjoittakaa ponne. Nyt. Kuulkaa pojat. Mudastamaan. Mudastamaan pyymää. Ai onko se täällä jaispoppia? Ai. Ja minäkin nainen tänne. Mikä koittaa tämä? Kohta 10 messu, 10 tilaajaa täynnä. Niin, pakki tilata, niin me tehdään sitten videossa, me maistellaan primea. Tai suositumpia primeja. Esim. Ice Pop. Tai Lemon Lime. Tai mikä tää nyt oli? Lemon Lime se oli. Niin kattiin tilata kanava. Eikä haittaa, oikein tulee 20 täältä, silloin tulee vieläkin parempaa videota. Niin, ja yksi juttu. Tää on mun paras video ehkä tässä kanavalla. Ja tossa on muuten se pyssy, jolla me kuvattiin tätä yhtä kohtaa. Niin. Mitä vetettiin jo? Ja muuten näyttelijä oli sama tyyppi koko ajan. Te varmaan huomasitte, kun sillä oli tää Sadidas Sabipas. Minä kanava ja tykkää videoista. Se on täysin ilmaista. Ei tarvi maksaa.